Mä tulin HRSK-lukioon, koska tää on sopivan pieni koulu ja tänne on tosi helppo tulla. Täällä tehdään suomalainen YÖ-tutkinto, mutta samalla täällä oppii oikeasti ranskaa. Ja sitä paitsi meillä on todella hyvät YÖ-tulokset. Mun mielestä parasta on se, että pääsee puhumaan erilaisia kieliä. Täällä oppii ranskaa eri tavalla, koska opettajat on natiiveja. On parle tous les jours français. Mun mielestä tunneilla on tosi rento fiilis, mutta silti oppii hyvin. Opet kannustaa ja niiltä on helppo kysyä kysymyksiä. Mun mielestä meillä on hyvä yhteishenki. Me kaikki tunnetaan toisemme ja tapahtumissa on aina hyvä meininki. Jokainen lukiolainen voi täällä päästä matkalle esim. Ranskaan, Espanjaan, Saksaan, Sveitsiin ja Belgiaan. Mä oon mukana koulun musikaalissa ja se on aina ollut tosi hauskaa. Musta on kiva, että täällä koulussa panostaa myös näihin taidejuttuihin. Opetus on tosi laadukasta. Ja ruoka maistuu aina. HRSK:ssa parasta on se, että kaikki tukee toisiaan ja saa olla just oma itsensä. Hae sinäkin meille.